Me on tuon Körkön Teemun kanssa niin tuossa seurattaan tuota NHL ja seuraa meillä monet muutkin kaverit. Ja sen ei Kempeleen poika tuota Pekkarin, että Betonia hehkuttaa. Ja nyt kun ne pääsi poikkeuksellisesti tuonne loppuottelun Pittsburghia vastaan, niin ajattelin, että nymänpä pikku veto, että saa vähän mielenkiintoa tähän Stanley Cupin loppuottelun seuraamiseen. Vielä hymyilyt. Körkkähän pohjimmiltaan tuo Washingtonin ja Ovechkinin fani vielä, niin se Pittsburgh on oikein niin kuin viimeisen päälle punainen vaate. Eli, jos Pittsburgh voittaa, niin Körkkö tässä hommaa Sidney Crosbyn pelipaidan, Pittsburghin paidan. Ja hommamme Körkölle tietysti, että pysyy housut jalassa, niin Lapuan pelihousut siihen jalkaan. Ja hän pitää niitä viikon. Eiköhän siinä ole rankasua kerraksi. Ja vastaavasti sitten jos ja kun Nashville Predators ottelusarjan voittaa, niin Roope on lupautunut ajamaan meikäläisen kuuluisaa Amerikan rautaa viikon verran. Ja meikäläinen luotollisesti saa sitten vähän tämmösen Roopen kesymän auton käyttöön viikon verran. Körkö Amerikan rautaa. Sillä servulanetillä, missä ei kyllä ihan oikeesti ole muuta kuin semmoset pizzaleikkurit alla ja ratti, että tuttu. Roope on kyllä henkeen verran auto ja pemari ihminen ja se, että hän viikon sitten joutuu niin sanotusti lainausmerkissä heikommalla ja kehnommalla autolla ajelemaan ja ihmisille selittelemään, ja että miksi hänellä tämä auto on tässä näin. Ja niin. Se on muuten se Körkön auton moottorikoko, niin suurin piirtein tätä luokkaa. Eli 033. Haluan nähdä Roope kyllä viikon käristelemään niin sanotulla kakkoskorin autolla. Ja sitten ihan vaan, jos video vielä tavoittaa, niin terveiset Peksille, toisille Kempeleen miehille, että nyt on luotto tosi kova, että homma vie päättyy asti. Se pitää. Näillä mennään. Kyseessä on niin kova Amerikan rauta, että ei tarvitse kuin olympiavuosina katsastaa.